Tällä simulaatiolla voimme kokeilla, minkälainen vaikutus fossiilisilla polttoaineilla ja metsäkadolla on ilmakehän hiilidioksidipitoisuuteen. Voimme muutella asetuksia, edetä 10 vuotta eteenpäin ja näemme käyrästä, kuinka suuri hiilidioksidiosuus on. Tässä simulaatiossa meidän tulisi lisätä energian tuotantoa sillä tavalla, että hiilidioksidipäästöt ovat mahdollisimman matalia. Tässä näemme seuraavan vuosikymmenen tarve ja tuotanto. Ja tässä joudumme etsimään lisäenergiatuotantoa, ja se tehdään täältä. Ja nyt meidän tuotantotarve on täytetty ja jatkamme vuosikymmenen ajan. Ja taas tarvitsemme lisää. Tässä kolmannessa simulaatiossa voimme verrata, millainen vaikutus lämpötilalla on meriveden korkeuteen.